Heippa ja moikka mulle vaan kaikille. Tämä on ensimmäinen videoni ja kiva kun liitytte seuraamaan. Me pelataan Pamikkitin kanssa GTA-serverissä. Hei. Ei tarvi olla hiljaa. Hiljainen poika. Ai että, no niin, tulepas. Joo. Ja muistakaa sitten tykkää semmosista kanavista kun se on Rankka ja se on Reetu. Mä oon tämmönen mainostelija. GG. Let's go in the game. Oho, mähän Sitten synnyin. tässä spawnana sit Jasper. Joo, mä synnyin semmoselle kuin X-56 ja Z-149. Ja ne on taas niitten kahden laivan lähellä. Missä on No mäkin on niitten lähellä. No mä tuunkin sinne. Joo, mä luulen, että mä en ihan mene tänne viimeksi, mutta tappaa Olympia tuolla. Ai sä hälytät, että mun pitää tappaa aika monta tyyppiä siellä. Mennään sinne spawnaan melkein koko ajan tyyppejä. Mä katon vaan mun ympäri sitä. Mulla on nimittäin aika hyviä aseita. Et ei mitään semmoista ihmeellistä. Niin, mä oon näillä laivoilla. Missä sä oot? Kahdella. Ai tää on aina Olympia-tyyppi. Mä tapaan sen. Katoppa, mä ammun niinku sinne laivojen luokse se S-passilla, niin näetkö? N? Mä tapoin 2 fullia ironia, että ei sinne mitään. Joo, hei, niin NYT nyt. Näetkö sä? Näetkö sä? Mitä näinköhän? No kun mä ammun S-passilla, niin näetkö sä? Älä ammu mua päin. Osuuks sun? Osu. Ok, no hyvä, sit mä oon aika varma. Juma. Ellet sä kuusaa. Menee kyllä aika huonosti, kun noi kopit vähän jahtaa tässä. Juu, siinähän sä ootkin. Vois tappaa yhden kopin. Ei tuu mitään. Täällä alhaalla on aika hyvin kamaa, että tuu tänne vaan. Just ne meni jo pois. Kiitti Iron kypärästä. Ota ne kamaa, siinä on ihan hemmetisti kamaa. Missä? Tuolla veden alla. Nice. No, ihan kivaa kamaa. Ja nyt mennään sylkeen toiseen paikkaan. Syljetään ne tästä näin. Mä syydin ne tohon. Turha. Kun Jumani oli aika vähän rahaa. Mä halusin kyllä vaan rahaa. Turha. Äh. Hyvä. Mä tuhlaan Ironia, joka laitan tänne. Tilaa. Turha. Mä sain yhdeltä tyypiltä $38. Haluatko sä nyt niitä sotkun selssejä, kun sä halusit? Mulla on niitä 4 stäkkiä. Just. Jasper, tuu. Pistolammo on tossa, sinne meni. Mä en ota enää Mä yhtä. tarvin niitä, tule. Joo. Siis jos tiedätte, niin tää Pamikki on pelannut tätä aika kauan, niin se on mun kaveri. Sillä on Olympia, eli tän pelin paras. Oikeastaan on 2. No niin, 2 Juma, Olympia. Jasper, varo. Perkele. Hyvä, Jasper, tule. Juokse. Nyt karkuun, koska kopit tulee kohta. Nää. Siinä näkyy Jasperin ja Markuksen yhteistyötä. Jep. Ui juma. Hyvä vee. Saak. Mä tapoin yhden tyypin sun takaa. Jos huomasit sitä. Jep. Näähän tappaa. Ai ne lähti. Ui juma, ei lähtenyt. Noin. Älä meekkaa sinne edemmäs. Mennään vähän kauemmaksi, ettei ne tuu ihan perästä. Ketkä? No ne tyypit, jotka meitä seuras silloin. Ai jaa, okei. Okay. Ne rakes meinaa meiltä. Jep, koska toinen niistä kuoli. Mä tapoin 3 tyyppiä, Jasper. Jep, mä tapoin yhden. Mä tapoin yhden, eli aika hyvä. Uima, Mä tapoin 2. tässä on kaar. Uima, tuuki. Hyvä tuuki. Eipä paljon menettänyt. En mä näe vielä ketään, joten... Mä voin tarkistaa. Ujuma. Ei ne ainakaan tuolta reitiltä tuu. Koska ne kuolis. Mä meinaan vähän järjestelemään mun Inviin ja otan nää. Ota toi AK. No joo, voinhan mä tän ottaa. Damage 5. No joo, onhan se yhden parempi. No just, mä heitän nää tähän
tuleen tähän nää turhat kaupat. Heitä vaan. Ja mä järjestelen saman inventoriin itsekin. Ajaa 5 minuuttia joku. Kuinkahan paljon? Mä en tarvii edes pistol-ammoa, joten mä laitan ne tälleen ylös. Haluatko sä assault-ammoa? Mä annan sulle tää. 34. Oikeastaan mä en ois tarvinnut. Sä saat noin 9. Just ota tosta. En mä tarvii, mä oisin antanut sulla stackin noita. No kun en mä haluu. En mäkään Mä heitän ne tonne tuleen sit. No kun ei mene. Ihan sama. Kiitti. No kun en mä noitkaan tarvii. Mulla on ihan liikaa. Heitäkö sä tonkin vielä sinne? Hyvä. Mä varmistan tän, niin mä myöskin katon tuon. Joo, nyt lähdetään tänne. Seuraavaksi pitäisi etsiä chestipaikkoja. Joo, mut mennään takas. Joo, Hei tästä vaan tulee... oota, mä lataan mun kaikki aseet. Mäkin lataan kyllä. Noin. Oota hetki. Noniin. Oho. Kuluttajat käteen ja katana valmiiksi. Ihme, että niinku tässä voi lataa vauhdissa. Mä oon ihmetellyt sitä. Eikö sä mukaan osaa, Jasper? Ei, kyllä mä osaan, mutta mä oon vaan ihmetellyt, että miksi tässä voi lataa vauhdissa. Totta. Ei missään Call of Dutyssä pysty lataa vauhdissa. Siinä pitää niinku mennä niinku suunnilleen tätä vauhtia, että pystyy siinä kerran. Meidän takaa tai kyllä ketään. Markus, arvaa paljon nyt mulla on noit low card boosteja. Mä sanottu. 11. Puukirves. Lol. Lollipop, lollipop. Lollipop. No niin. Nyt me päästään vähän vauhtiin. Sä lakasit paikalla äsken. Ihme. En ole lakannut. No sit mun FPS lakaa. Harmi. Yhdistä. Oi, yksi kiinni tule. Tänne, Jasper. Ei pysty ampumaan tänne. Nice kill cam. Ui sakeli! Lein tover! Vähän meinasin kuolla tuolla. Oi perke! Tule. Ei tässä mitään. Tule. Jasper, kuoliko sä? Sä kuolit kato. Enhän kuollut. No mä ammun sua. Perkele. Ei oo kovin pandakei. Op. Tuu mennään nyt pois. Nice sarjasetitys. Anna mulle pandakei. Häh? Anna mulle pandakei. Joo, mä annan sulle 3. Tai yksikin riittää. Ei, mä annan sulle 2. Et saat vähän niinku... Ja 2 pandake. Hei Jasper, kannattais vähän varoa, kato kun tuolla on se flamethrower-tyyppi. Jep, tuolla vähän. Mennäänkö tänne nyt? Älä mene sinne enää. Siellä on olympiatoinen tyyppi. Just mä Mennään kuolen tänne sinne. Ootko tullut ajatelleeksi? Mä kuolen sille, jos sä ampuu Niin, mua joten kerran. tulee itekin tänne. Häh? Älä, väitä. Toinen tossa, mutta tuu. Olihan ne. Täältä. Olihan ne. Oh. Perkele. Nice. Hei. Nice one shot kill. Kato. Headshot. Oho. Osuihan mä siinä. Boom. Harding. Vähän seuraa lisää. No. Mäpä karkotan sen seuraan.
money.